Moro. Nythän olisi sitten taas 300 rassausta luvassa, kun vaihoin tuossa renkaita ja katsoin, että takajarrut on kyllä aika surkeassa kunnossa, levyt ja palat. Ja siinähän meni sitten kaikki 2 päivää, kun ne rupesi rohiseen. Eli nyt pitäisi vaihtaa taakkeen, jarru, levyt ja palat. Ja tällä kertaa tilasin osat Autodocista, kun ei saanut, tai ei ollut Uspartsilla varastossa eikä ollut myöskään tuolla Motonetissä, niin Autodocista tilasin jo nää ja oon mä sieltä aikaisempia autoihinkin noita ostanut ihan hyviä osia noja nyt. Ainakin ne on edullisia, jos ei muuta. Että 1 levy maksoi saman, tai siis 2 levyä maksoi saman verran kuin 1 levy maksaisi tuolla Uspartsissa. Tässähän kävi niin mukavasti, että pääsee taas kaverin talliin nosturille askartelee, niin ei tarvitse tuolla vesisateessa kontata, kun omassa tallissakin on Cordoba eikä siinä ole akkulla kiinni. Ei sitäkään viittinyt sieltä sitten ulos ruveta ottaa, mutta se on hyvä, että pääsee nosturille. Helpottaa hommaa huomattavasti. Aika heikos hapesu. Kyllähän nää nyt aika vaihtokuntoisilta näyttää, että ois voinut ehkä aikaisemminkin jopa vaihtaa. Nyt olisi toinen puoli tehty ja seuraavaksi olisi sitten toisen vuoro. No nyt olisi toinen puolikin purettu, muuta kuin ruveta laittaa nippuun päin. No niin, nyt on jarrurempa saatu tehtyä. Jäi taas aika paljon vaan kuvailematta, kun meni ihan höpinäksi tää homma. Mutta nyt on uudet kuitenkin levyt ja palat takana. Ja ihan mukava taas ajalla, kun voi painaa jarruakin ilman, että kauhean rohina kuuluu. Ja tuntuu, että pysähtyykin ehkä jopa paremmin. Mutta tulihan nyt taas tässäkin sitten heti matkalla, kun tästä lähinnä eleen kotia päin. Niin tällainen kiva juttu, että en tiedä kuuluuko asiaa, mutta tonne syttyi tollasia keltaisia merkkivaloja. Että veikkaan, että jotenkin liittyy tähän, mutta tähän levyjen ja palojen vaihtoon. Mutta täytyy nyt selvittää, että onko toi nyt ihan ominaisuus vai onko siellä nyt taas joku vika sitten lisäksi. Mutta muuten homma on ihan pulkassa. Oliskaan ollut niinkin iso vika, että oli jarrunestettä liikaa, kun ne männät työnsä sieltä jarrusyntäräistä sisään, niin tämähän oli jossain tossa äsken toi. Mistähän se nyt näkis? Pinta ja maksimi on tossa sentin alempana. Niin mä nyt otin sieltä jarrunestettä pois, nyt katsotaan, että sammuko valot. No eihän ne merkkivalot siitä sammunut. Mut vakkari toimii, mikä ei toiminut äsken ennen jarrunesteen vähennystä. Että jotain se nyt auttaa ainakin, koska tää nyt, kun ne merkkivalot syöttyy, niin vakkarin toimintakin loppui siihen, mutta nyt se toimii. Että en tiedä, pitäisikö ne sitten vaan kuitata noin merkkivalot sit pois. Mutta täytyy tutkia asiaa. Joo, eli vasen etupyörän ABS-anturi on mennyt. Melkoista sattumaa. Joo, eli nyt on vikakoodit katsottu ja sehän oli siis se vasemman puolen etupyörän apsinanturi, mistä se valo on syttynyt, tai valot. Ja elikkä ei liittynyt mitenkään siihen takajarruremonttiin, että jännä sattuma vaan, että just samaan aikaan sitten joskus sai laitettua ne uudet jarruhilppäit siihenkin. Mutta ei, siitä täytyy tilata anturia. Täytyy samalla tilata vähän muutakin, mutta ei kai siinä. Täytyy jatkaa rassaamista. No nyt on osat tullut ja tässähän on tää apsinanturi. Ja sitten vähän muuta oli vasemmalle eteen ylätukivarsi. Semmoset pitäis nyt seuraavaksi sitten vaihtaa. No niin, aloin tätä tukivartta irrottaa. Ja tosta on toi pallo jo irti. Ja sittenhän se on täältä. Tossa on mutteri, missä on toi avain kiinni. Tuolla on toinen mutteri tuolla toisella puolella. Ja täällä on noin pultit läpi tuolta. Otetaan se nyt eka irti siitä toi tukivarsi. No nyt alkas ollaan vaihdettu toi tukivarsi ja apsinanturit. Tähän oli sen verran
työläs homma, että en tossa välissä ruvennut kuvailemaan yhtään mitään, kun tää meinaa oikeesti pinna palaa näin niin kuin suoraan sanottuna ton tukivarren vaihtoon. Mutta siellä nyt on uusi kuitenkin. Ja siis ongelmahan oli toi, ja tuolla on toi pultti, millä se tulee läpi tosta, niin että se ei mennyt mahtua tuolta jousen takaa pois. Piti ottaa toi tolppakin tosta irti. Ihan karmea homma. Piti mennä 20 minuutissa, niin nyt on mennyt tähän mennessä 2 tuntia. Sitten vielä pitää tuolta kasata tuolta konehuoneen puolelta ilman butcheria ja paisaria ynnä muuta, kun ne piti ottaa pois siitä, että sai auki toi yläpää. Mutta ei siinä, jatketaan. Ja vanha tukivarsihan oli ihan vaihtokuntoinen, että siitä on kumirikkiä, tää heiluu joka suuntaan ylös, alas ja sivulle ja aivan on vaihtokuntoinen, että ihmettelevät, ettei katsastusmies ole huomannut, mutta no nyt se on onneksi vaihto. No niin, valot on hävinnyt, kun vikakoodit on nollattu ja anturi vaihdettu. No nyt on auto nipussa taas ja olihan melko työmaa se tukivarren vaihto. Näytti, että tosiaan helppo homma, mutta puoli autoa sai purkaa, että sen sai saatana vaihdettua siitä. No, nyt siellä on uusi ja voi taas ajella hyvillä mieli. Ja mikä tärkeintä, niin apsin valotkaan ei enää pala, kun siinä on se uusi anturi ja vikakoodit on nollattu. Nyt on taas kaikki kunnossa, sitä odotellaan sitten taas seuraavaa vikaa, kun nyt näköjään on tässä nyt ruvennut tulemaan vähän väliä, mutta tää video nyt alkaisi olemaan tässä. Se on moro.